Oskari on sitten tuolla. Sehän se on mutta se kolmas. Mitäs mieltä sä oot talon isäntä? No, se on semmonen hassu. Mitä muuta täältä löytyy. Ja hassi. Rasvaa. Katoppa, tässä on niinkö rasvaa 28%. Kuin sä selität tänne? Tiedätkö sä kuinka paljon normivoissa suoraan lehmän tisseistä on rasvaa? Mä voin sanoa, että hyvin paljon. Yli 80%. Tääkin menee pois. Onko täällä... Hetkonen! Kyllä täältä jotakin löytyy. Nää on mikään ihan toivoton tapaus silti oo. Että kyllä täällä energiasisällöt näyttäisi ihan hyvin. Tyttökaveri jätti. Sun tyttökaveri kyllä jättää kohta jotain muutakin, jos ei tää meno ala tästä pian muuttumaan. Tässäpä reutuliselle porkkana joulu. Tässäpä reutuliselle porkkana tullut. Kesäkuun kävelevä punkti. Kajannehan tietää, että nukkumatti on täysväsykkää. Nukkuminen on out ja party Johnny. Ala sinäkin siis superjonneksi ja vedä metkullia. Äläkä nuku enää. Liikakäyttö aiheuttaa pysyviä vaurioita perimään.
Aamu 7 uutisista, hyvää huomenta. Viime yön synkät tapahtumat ovat pitäneet pääkaupunkiseudun viranomaiset kiireisinä. Yksi maan suurimmista virvoitusjuomatehtaista kärsi viime yönä tulipalossa satojen miljoonien eurojen vahingot. Syttymissyytä ei tutkinnan tässä vaiheessa vielä paljasteta, mutta viranomaiset eivät ole kieltäneet tuhopolton mahdollisuutta. Tehdas tuhoutui palossa lähes kokonaan. Viime yönä on paljastunut myös järkyttävä törkeiden pahoinpitelyjen sarja, jossa 10 vanhemmat ovat löytäneet lapsensa tajuttomina kodeistaan päänseudulle pahoinpideltyinä. Kaikki uhrit ovat toimitettu sairaalahoitoon ja 3 heistä on koomassa. Poliisi vaikenee tapausten yksityiskohdista, mutta epäilee uhrien kuuluvan jonkinlaiseen nettipelaamisrinkiin. Kuolon uhreilta ei vältytty myöskään, kun ravintolasta kotiin palannut nainen löysi aamuyöllä asuinkumppaninsa ja hänen 4 ystävänsä kuolleena huoneistosta. Poliisi epäilee uhrien kuolinsyyksi uuden niin sanotun muotihuoneen yliannostusta. Huoneistosta löydettiin toistaiseksi tunnistamatonta valkoista jauhetta.